Niin sanoi, että kaikesta rupeaa olemaan 30 vuotta. Niin kuin tuosta äskeisestäkin. Pitäisikö keksiä jotain tuoreempaa välillä? Ei vain skoja. Kyllä tietysti 70-luvulla tehtiin aika paljon hyviä kappaleita. Kuin myös 80-luvulla ja kuin myös 90-luvulla. 50-lukua ei unohtamatta. Etkä laittaisi mun sormusta kiinni sun. Kerran viisin kiinnäisin. Sä minulla on mun sormuskin huusu sinun rantysasi. Etkä laittaisi mun sormusta kiinni sun. Kerran viisin näyttäisin. Sä minulla on mun sormuskin huusu sinun rantysasi. Suuntaan.